Moikka ja tervetuloa takaisin Lego Cityn pariin. Viime videolla jäimme siihen, kun Kyösti poliisi saapui museon ovelle. Mennäänpä katsomaan, mitä sitten tapahtuu. Ei se kyllä näin jäänyt. Kyösti osoittaa taskulampullaan museon, mutta ei huomaa mitään kummallista. Hän laittaa portin kiinni ja lähtee kotiin. Tuo oli kyllä outoa. En muista jättäneeni sitä noin. Lähtikö se? Juu, reitti vapaa. Rampe osoitteli taskulampulaan vitriineihin. Jaa, mitäs täällä on? Tuolla on jotain pokaaleita, miekkoja, karttoja. Pakko täällä on olla jotain arvokkaampaakin. Voisivatko ne olla nämä lamppuja, tämä malja? En usko, että ne ovat nuo. Täällä nimittäin piti olla rahaa. On täällä tällainen luu lautasella. Pyh, tuoko mukaan arvokas? Ehkä se onkin dinosauruksen luu. Niin, tosiaan. Mitäs tuolla yläpuolella muuten on? Rosvat etsivät kuumeisesti arvokkaampaa tavaraa. He halusivat kovasti löytää kultaa, rahaa ja timantteja. Mutta silloin Rampen taskulamppuun osui jotain. Kauhean näköinen elukka! Mikä museo tämä oikein on? Ai mikä museoko tämä on? Tämähän oli vanhojen aarteiden museo. Tulkaas pojat katsomaan mitä minä löysin. En kyllä tiedä mitä nämä ovat, mutta näyttävät kyllä kalliilta. Mitä tuossa lukee? Muinaisia kryptoniitteja. Ahaa, no ne ovat varmaan kalliita. Krypto mikä? En minä sellaisista tiedä. Hei, täällä on rahaa. Ja sitä on tukuittain. Kassit auki. Rosvot olivat taineet viimein osua kultasuoneen. He nimittäin löysivät timantit ja rahat. Ah, mikä nautito. En saa katsetta irti näistä. Ihan kuin joku tuijottaisi meitä. Mitä sinä höpiset? Katso vaikka tuohon. Nuohan ovat nukkeja. Voi teitä poikia, tuossahan esitellään vanhoja asusteita. Paitsi että onhan siinä pari tuommoista tulevaisuuteenkin sijoittuvaa asua. Ai, no sitten tuo yksi on ihan kivikautinen. Hetken päästä rosvot olivat keränneet koko saaliinsa. Mennäänpä seuraavaksi poliisiasemalle. Mitä nuo ovat? No ne ovat tietysti erikoisvarusteeni. Just, mihinköhän hän tarvitsee noita tässä operaatiossa? Ehkä hän todellakin on erikoinen agentti. Samaan aikaan pihan toisella puolella. Ville oli jo valmiina operaatioon. Aletaanko tehdä sitten lähtöä? Olen jo matkalla. Ei odota. Aikamoinen agentti tuo agentti 65. Hän jätti tarvikkeensa tänne. Joo, eivät ilmeisesti olekaan niin tärkeitä. Samaan aikaan kopterin luona. Unohdinkohan minä nyt jotakin? Tarkoitatkos näitä? Eivätkö nämä olleetkaan niin tärkeitä? Juu, on ne kyllä tärkeät. Pääsivät vaan unohtumaan. En minä yleensä virheitä tee. Tuon näköisenäkö sinä liikut, kun sinä teet noita operaatioita? Mitä nuo lasit ovat? Ne ovat ultrasalaiset. Eivät lasit kyllä mitkään ultrasalaiset olleet. Ne nimittäin näyttivät kohteet vain vähän tarkemmin. Nyt yksikkö 526 oli valmiina lähtöön. Yksikkö 526 täällä, yksikkö 526. Poliisit lähestyivät museorakennusta. Agentti 65 oli päättänyt tehdä näyttävän sisääntulon. Muut poliisit tosin eivät tienneet, kehen hän yritti tehdä vaikutusta. Hyvä, paikalla ollaan. Lasketaan köysi tästä. Ja niin köysi laskeutui keskelle museorakennusta. Mitä nuo poliisit oikein tekevät? Päivää, minä olen agentti 65. Täällä oli joku ryöstö. Pitää paikkansa kyllä. Ai, nilkkoihin sattuu. Odota vähän. Niin, agentin toiminnassa ei aina ollut ihan järki mukana. Mutta auttaisikohan agentti selvittämään ratkaisun tähän mysteeriin? Kuka ryösti museon? Kiitos kun katsoit videon ja muistathan katsoa seuraavankin jakson. Moi moi!